Rapsutappa sitä siitä päästä. Onko se pehmeä turkki? Kato nokkosia sinne. Siinä on pahasti nokkosia. Pitää repiä ne jotenkin pois. No niin. Rapsutappas tosta. Kato sitä varmasti kutittaa. Siinäkin on yksi nokkonen. No pahasti. Sä oot tommonen koulutettu lampaanhoitaja, niin. Niin. Noi. Mikä sinun nimi? Tuollahan niitä on vaan kuinka paljon lisää. Oletko sinä Päkä? Kiva. Niin. Tuolla on, kato lisää. Tuolla. Kato, ne märehtii siellä. Ne on varmaan saanut hyvää syötävää. Noi. Joo, siellä ei